kirjaprojekti. Tässä näkyy inspiraatiokuvia. Aloitan projektin itse tehdyllä paperilla. Tarvikkeisiin kuuluu viira, akvarellit, paperisilppu, ämpärit, vesi ja rätit. Otin paperikierrätyksestä paperia, jonka tein pienemmäksi paperisilppurilla. Paperi likosi vedessä yön yli ja aamulla survoin paperin pienemmäksi sauvasekoittimella. Jottei paperista tulisi vaaleanharmaata, sekoitin pieneen astiaan akvarelleilla ruskeata väriä. Lisäsin tämän värin veteen ja paperisilpun sekaan. Osa paperisilpusta likosi akvarellivedessä yön yli. Liikutan vettä ja asetan viiran veteen samalla sitä liikuttaen. Annan veden valua pois ja asetan kankaan pöydälle. Kaadan viiran pöydälle ja taputan sienellä ylimääräisen veden pois. Viira nostetaan varovasti. Tässä näkyy kuinka paperi epäonnistui. Vaaditaan paljon harjoitusta, että viiralla paperin itse tekeminen alkaa sujua. Seuraavaksi siirryin nahkapaperin tekemiseen. Kaavapaperi rypistetään, jotta nahkapaperin pinnasta tulee nahkamainen. Sekoitan kankaanpainovärin, joka muistuttaa vanhaa nahkaa. Maalaan vanhan ruskeaksi värjätyn tyynyliinan kankaanpainovärille. Levitän värin siveltimellä tasaisesti joka puolelle. Asetan rypistetyn kaavapaperin kankaan päälle ja töpöttelen kankaanpainon väriä siveltimellä. Kun koko haluttu alue on maalattu töpötellen kankaanpainon värillä, käyn sienellä läpi vielä koko alueen. Sienen reijistä tulee hauska tekstuuri. Leikkaan osan kirjan sivuista irti kirurgin veitsellä. Osa sivuista jää kirjaan. Kävin myös Sulkavalla tapaamassa Mikkoa ja Minnaa. Minna oli toki videoyhteydellä, mutta sekin toimi. Esittelin tapaamisissa paperia ja nahkapaperia. Teimme myös jatkosuunnitelmia. Tein Fimomassasta myös kirjan kanteen risti- ja tähtikoristeita, jotka maalasin akryylimaaleilla, hopealla ja kullalla. Päällystin kirjan nahkapaperilla. Leikkasin sopivan kokoisen palan ja sitten kulmat irti. Liimasin nahkapaperin kirjan kansiin kiinni puuliimalla. Kirjan alkuun, keskelle ja loppuun tulee feikkisivut, jotka teen Finfoamista. Leikkasin ne kuumalanka-leikkurilla ja pinnat hioin hienolla hiomapaperilla. Tässä on esimerkki harjoituskirjasta. Kuinka aion sommitella feikkisivut kirjaan. Hioin sivujen leikkauspinnat suoriksi. Paperoin feikkisivujen pinnat itse tehdyllä paperilla. Paperoin ensin feikkisivujen reunat ja sitten niiden keskikohdat. Itse tehty paperi hajoaa helposti, joten sitä piti varsinkin märkänä käsitellä todella varovasti. Liimapinnat jätin paperoimatta kokonaan, jotta liima tarttuisi paremmin. Liimana käytin raksaliimaa. Toisella tapaamiskerralla kiinnitimme kirjan kansikoristeet kanteen. Tein kirjan sivujen yli tulevan solkikoristeen, joka toimii magneeteilla. Soljen reunaan tein yksityiskohtaompeleet. Solki tulee liimalla kirjan takakanteen kiinni. Tässä näkyy soljen toimintaa, kuinka solki napsahtaa kiinni magneetilla kirjan kanteen ja aukeaa suloisesti.
Liimasin itse tehtyä paperia kirjan omiin sivuihin kiinni kaksipuolisesti, jotta kirjan sivut olisivat kestävämpiä ja vanhan näköisiä. Tein liimasta ja paperista suikaleita feikkisivujen reunaan, jotka muistuttaa paperin reunoja. Käytin tummanruskeaa puukynää varjostuksien luomiseksi. Tältä kirja näyttää melkein valmiina. Se alkaa olla hyvässä vaiheessa. Nukketeatterin väki halusi kirjan sisälle muutakin kuin vain valkoista. Otin kalligrafiakynän käteen ja aloin kirjoittaa. Tosin tuon sijaan saksaa. Teksti on kirjoitettu ikään kuin jakeittain, ja väliin tulee aina välillä kuvia, jotka tietysti väritän. Aukeamille tulee 2 kuvaa. Mikael leijonan luolassa ja aavikkokuva. Hioin hienolla hiomapaperilla kirjaan hieman kulumaa. Väritin myös vähän kuvia. Kiinnitin mustaa silkkinauhaa kirjan selkään kirjanmerkeiksi. Jottei kirja olisi liian tylsä, maalasin sen taakse ja eteen kulmiin ja soljen ympärille hopealla akryylimalla koristeita. Ja tältä näyttää nyt lopullinen kirja. Se on aika vanha ja kulunut, mutta kuvat sisällä ovat hienoja ja teksti on aidon näköistä.